Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä haluaisin keskustella kryptovaluuttapörssien omista tokeneista ja keskitytään nyt pääasiassa Bitsumi pörssin B2M-tokeniin, mutta mä haluan tässä kuitenkin vähän laajemmin miettiä, että minkä takia kryptovaluuttapörsseillä on tämmöisiä omia tokeneita ja sitten sen lisäksi millaisilla eri tavoilla sijoittajat voi itse hyötyä näistä kryptovaluuttojen omista tokeneista. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Bitsumi pörssin kanssa, mutta kaikki ajatukset tällä videolla palveluun ja näihin tokeneihin ja muihin liittyen, niin on täysin mun omia. Descriptionista löytyy linkki tänne palveluun, siellä on affiliate-linkki, minkä kautta sä saat 5 euroa bonusrahaa, jos sä teet ensimmäisen kaupan sadalla eurolla tai yli. Mutta tosiaan keskustellaan kryptovaluuttapörssien omista tokeneista, ja näitä löytyy siis oikeasti kaikilta isoilta kryptovaluuttapörsseiltä, Binanceillä on oma BNB Coin, FTXllä on oma FTT-token, Cryptocomilla on oma CRO-token, Coinbase on yksi semmoisista, millä ei ole tämmöistä omaa Tokenia, mutta tosiaan melkein kaikilla näillä isoimmilla on. Ja Bitsumi-pörssi sitten taas just viime vuonna julkisti tämän B2M-tokenin. Ja syy siihen, minkä takia kryptovaluuttapörssit luo tämmöisiä omia tokeneita, niin on suhteellisen helppo selittää, koska tämmöisten tokenien avulla palvelut pystyy luomaan semmoisen tokenin, minkä avulla he voi tuoda asiakkailleen etuja siitä, että he omistaa niitä tokeneita ja tehdä sen suhteellisen halvasti, koska ne on itse luonut sen tokenin. Eli silloin ne ei ole joutunut käyttämään niiden tokenien ostamiseen – on alun perin rahaa, vaikka monet palvelut käyttääkin sitten näihin rahaa myöhemmin, sitten kun sitä raha on va vaikka niiden tokenien myyntien kautta tehty. Mutta kaikilla palveluilla, millä on nämä omat tokenit, niin aina niitä löytyy jonkin näköisiä etuja siitä, että sä omistat niitä tokeneita. Ne monesti liittyy erilaisiin palveluihin, mitä niillä on siellä kryptovaluuttapörssin sisällä. Ja myös täällä Bitsumi-palvelussa on siis Erilaisia juttuja, millä tavalla hyötyy siitä, että omistaa niitä B2M-tokeneita. Ja ensimmäinen asia, mikä tuli jo silloin, kun tämä B2M-token launchattiin, niin on se, että jos sulla on tarpeeksi omistuksessa niitä tokeneita, ne on tuolla pörssissä, niin sä saat alennusta sun kaupankäyntikuluista. Ja tässä näkyy nyt hinnoittelu siitä, että paljonko täytyy olla niitä BitSumi-tokeneita, jotta voi saada alennusta ja paljonko sitä alennusta voi saada. Mutta niin kuin huomaatte, niin tosiaan niitä B2M-tokeneita tarvii aika paljon, jotta niistä hyötyy pelkästään näiden transaktiokulujen kautta. Ja tässä kohtaa tuleekin sitten esiin se toinen asia, minkä takia ihmiset haluaa omistaa näitä, koska monesti nämä edut, mitä saa siitä, että omistaa niitä kryptovaluutapörssien omi, ja tokeneita, niin ei ole aina niin hyviä, että sä oikeasti haluaisit käyttää siihen monta sataa euroa vaikka rahaa. Mutta sitten kun siihen otetaan vielä mukaan se, että nämä tokenit, kun ne on sidottu siihen kryptovaluuttapörssiin, ja monesti esimerkiksi kryptovaluuttapörssit käyttää niiden tuotoista ison osan siihen, että ne vaikka polttaa niitä tokeneita pois, eli siis pienentää niiden kierrossa olevien tokenien määrää. Niin tätä kautta se, että jos uskoo siihen kryptovaluuttapörssin tulevaisuuteen, niin se, että sä sijoitat siihen niiden oman tokeniin, niin sä odotat, että sen tokenin hinta nousee. Ja tämä on nyt se toinen puoli siitä, että minkä takia joku haluaisi omistaa niitä tokeneita ja minkä takia ylipäätään kryptovaluuttapörssit niitä luo. Eli jos verrataan perinteiseen pörssiin, niin näitä tokeneita voi miettiä vähän niin kuin osakkeina. Ja vaikka nämä ei oikeasti ole minkään firman osakkeita, niin sä kuitenkin hyödyt siitä vähän samalla tavalla kuin jos sä olisit osakkeen omistaja. Koska silloin sä hyödyt siitä, että jos sillä firmalla menee hyvin, ne voi käyttää liikevoittoja siihen, että ne polttaa niitä pois. Tai ne voi jakaa vaikka enemmän jotain korkoja niille, ketkä omistaa niitä tokeneita. Tai ne voi tehdä kaiken näköisiä juttuja just siihen, että kun niillä menee hyvin, niin ne, ketkä omistaa niitä tokeneita, niin hyötyy siitä enemmän kuin ne, jotka ei omista niitä tokeneita. Eli periaatteessa on niinku kaksi syytä, minkä takia joku haluaisi sijoittaa Tämmöisiin kryptovaluuttapörssien omiin tokeneihin. Ensimmäinen on se, että sä hyödyt niistä erilaisista eduista, mitä ne tarjoaa niille tokenin omistajille. Ja toinen on se, että sä hyödyt siitä mahdollisesta arvon noususta. Ja tietenkin arvon nousu riippuu siitä, että miten siinä palvelulla menee, miten hyvin ne käyttää esimerkiksi rahaa siihen tokenin hinnan boostaamiseen. Ja ihan vaan siihen kysynnän ja tarjonnan lakiin, kuinka paljon muita kiinnostaa omistaa sen kyseisen palvelun omaa tokenia. Ja tosiaan täällä Bitsumi-palvelussa, niin ensimmäinen juttu, mikä tuli B2M-tokenin omistajille, niin on se, että jos sä omistat tarpeeksi niin sä saat alennusta ostokuluista. Mutta toisena asiana, mikä tuli etuna näille B2M tokenin omistajille, niin on tämä uusi Earn-palvelu. Eli siis vuodenvaihteessa vaihteessa 2 me julkisti tämmöisen Earn-palvelun, missä pystyy laittamaan omat kryptovaluuttansa tuottamaan päivittäisiä palkkioita sillä tavalla, että sä vaan siirrät ne tänne Earn-palveluun. Niitä ei tarvii lukita miksikään aikaa, sä voit koska tahansa ottaa ne sieltä pois. Ja Tämä on semmoinen palvelu, missä hyötyy siitä, että omistaa niitä B2M-tokeneita. Koska ensinnäkin on B2M-tokenin korko, mitä sä saat siis, jos sä omistat sitä B2M-tokenia ja siirrät sen tänne Earn-palveluun, niin se on todella korkea. Esimerkiksi verrattuna Bitcoinin korkoon, niin se on yli kolme kertaa enemmän, mitä sä saat B2M-tokenilla. Ja sitten toinen tapa, mitä sä hyödyt siitä, että sä omistat sitä B2M-tokenia täällä Earn-palvelussa, niin on se, että sä voit nousta korkeammalle tierille, mikä antaa sulle isomman koron kaikissa kryptovaluutoissa. Ja sitten sen lisäksi tämä palvelu maksaa vielä ekstra bonuksia, jos ne saa maksaa sen koron sulle B2M-tokenina. Koska sehän on sille palvelulle todella paljon parempi diili, että ne maksaa tällä tokenilla, minkä ne on itse luonut, mihin ne on käyttänyt silloin luodessa rahaa, mutta niiden ei tarvi siis ostaa sitä mistään lisää, jotta ne voi jakaa sitä asiakkailleen. Koska sä voit esimerkiksi päättää, jos sä pistät bitcoinin tuottamaan täällä palvelussa korkoja, että sä otat sen koron bitcoinina. Ja silloin tämä palvelu joutuu ostamaan jostain muualta sen bitcoinin, minkä se antaa sulle. Ja nämä kaksi asiaa on siis ne, millä tällä hetkellä hyötyy täällä Bitsumi-palvelussa, että omistaa tätä B2M-tokenia, mutta näillä on tarkoitus tulevaisuudessa viedä tätä eteenpäin, jotta ihmiset hyötyis yhä enemmän siitä, että ne omistaa tätä B2M-tokenia, jos ne käyttää tätä palvelua. Ja mä tosiaan tein tuossa muutamia viikkoja sitten käyttöoppaan tänne palveluun, niin ensinnäkin, jos kiinnostaa tämä palvelu, niin kannattaa ehdottomasti käydä kurkkaamassa se video. Mä käyn kattavasti läpi, miten tämä toimii, millaiset että kulut täällä on ja mitä kaikkea täällä voi tehdä. Mä linkkaan sen tohon ja myös tämän videon loppuun. Mutta sen videon julkaisemisen jälkeen tämän Earn-palvelun kryptovaluutta kokoelma on kasvanut. Nimittäin sen videon julkaisun aikana täällä oli vain kymmenen erilaista kryptovaluuttaa, mitkä pysty laittamaan tuottamaan korkoja, mutta nyt niitä on jo 20. Ja näistä esimerkiksi Kusama voi tuottaa sulle korkeimmillaan jopa 17,5 prosenttia vuosittain, tai Kava token voi tuottaa sulle jopa 19,5 prosenttia tuottaa vuosittain. Ja tosiaan nämä maksetaan päivittäin. Sä voit koska tahansa ottaa ne tuolta pois, jos sä haluat. Ja tästä palvelusta ei peritä mitään kuluja siitä, että sä siirrät ne sinne tai että sä siirrät ne sieltä pois. Eli tää on erilaista kuin steikkaaminen, kun steikkaamisessa niin joutuu oikeasti lukitsemaan sinne tietyksi ajanjaksoksi. Ja nyt tämän vuoden ja tulevan vuoden aikana Bitsymi on laajentamassa omaa valikoimaansa, mitä siellä voi tehdä. Niillä on tulossa muun muassa Bit2Me kortti jonka lisäksi on tulossa myös Bitsymi-lainapalvelu. Ja mä oon aika varma, että näissä molemmissa hyötyy sitä enemmän mitä enemmän omistaa noita B2M-tokeneita. Esimerkiksi kryptokomin palvelussa on tämä visakortti, missä sä hyödyt, mitä enemmän sä omistat CRO-tokenia. Eli ne maksaa sulle cashbackia siinä kortissa, sitä vastaan, että paljonko sulla on sitä CRO-tokenia. Ja Bitsumi-palvelu ei ole siis kertonut vielä mitään näistä niiden kortista tai tästä lainapalvelusta, mutta mä oon aika varma, että siinä tulee hyötymään, jos omistaa näitä B2M-tokeneita. Ja tietenkin näistä tulee olemaan jotkut eurorajat tai B2M-token rajat, mikä sun täytyy omistaa, jotta sä pääsit Tasolle, ja mitä halvempaa se token on, niin sitä helpommin sä pääset sinne tasolle. Koska esimerkiksi cro tokenin kanssa nähtiin viime vuonna se, että se lähti raketoimaan syksyllä riippaasti ylöspäin, ja sitten siinä kohtaa esimerkiksi kun kakkostason korttiin tarvitaan 350 euron edestä CRO-tokenia, niin sä sait todella paljon vähemmän CRO-tokeneita, jos sä ostit ne vasta silloin syksyllä. Tässä kohtaa olisi siis hyötynyt, jos olisi lähtenyt sijoittamaan niihin jo paljon aiemmin. Mutta itse en ole lähtenyt sijoittamaan b 2 tokeniin koska mun sijoitussuunnitelmaan kuuluu lähinnä sijoittaa noihin isoimpiin kryptovaluuttoihin, Bitcoin ja Ethereumiin, mihin sijoittaminen onnistuu täällä palvelussa erittäin hyvin. Ja kyseessä on siis eurooppalainen palvelu, jonka pääkonttori on Espanjassa, mikä on mun mielestä erittäin kiva, että löytyy tämmöisiä isoja kryptopalveluja, mitkä on jopa oikeasti Euroopan sisällä. Mutta sellainen video tällä kertaa kerro ihmeessä kommenteissa, että omistaa jonkun kryptovaluuttopalvelun näitä omia tokeneita, millaisia etuja sä toivoisit, että tällaisten palvelujen kryptotokenien omistamisesta annettaisiin. Ja sitten sen lisäksi, jos kiinnostaa tämä palvelu, niin tosiaan klikkaa tosta käyttöoppaaseen tai me rekisteröitymään suoraan mun linkin kautta tuolta alhaalta. Jos sä teet ensimmäisen kaupan yli sadalla eurolla, niin sä saat 5 euroa rahaa siitä takas. Pistä tykkäysnäpipohjan tosta alta, siitä vierestä kanavatilaukseen ja me nähdään ensi videossa tyypit.